mielestäni se kuva ei ole asiallinen, pyydän sitä anteeksi. Tuollaista kuvaa ei olisi pitänyt ottaa, mutta sinänsä illanvietossa muutoin ei ole mitään ihmeellistä tapahtunut. Valtion turvallisuudelle ei ole koitunut minkäänlaista uhkaa. Me olemme oleilleet saunassa tai saunatiloissa ja sitten tuolla pihalla. Me emme ole esimerkiksi viettäneet aikaa siellä kesärannan sisätiloissa. Ja